Mä oon päätynyt Liisan oppilaaksi noin vuosi sitten, kun sain lahjaksi valokuvaustunnin. Ja mulla ei ollut vielä ihan hirveästi kuvaustaustaa, mutta silti mä sain Liisalta rohkaisevaa ja kannustavaa palautetta. Ja mä olin kyllä sen verran vakuuttunut siitä ekasta tunnista, että mä ostin sitten seuraavaksi vuodeksi semmoisen valokuvaustuntipaketin. Liisan tunneille ei ole sellaista hetkeä, että olisi tylsää. Jokainen hetki on täynnä asiaa ja Liisa osaa esittää asiat erittäin kiinnostavalla tavalla, että vaikka onkin tämmöinen vähän heikompi keskittymiskyky, niin vaikka meillä on tunnit etänä, niin mä kyllä tuijotan tiukasti sitä ruutua koko tunnin tai puolitoista. Mä oonkin sanonut Liisalle, että olisi hyvä, jos hän äänittäisi nämä tunnit tonne YouTubeen, niin siellä olisi viihdettä kyllä seurattavana ja oppiakin samalla. Täydellinen paketti. Me nähtiinkin Liisan kanssa livenä ensimmäisen kerran vasta tuolla Alicanten lentokentällä, että kaikki muut meidän tunnit on ollut etänä. Pääsin kuvaamaan erilaisia ihmisiä erilaisissa ja upeissa maisemissa. Eikä tarvinnut kyllä pelätä näitä Suomen sateita siellä Alicantessa. Mä koen, että saa aina kysyä, jos on kysyttävää. Ja vaikka kysyisi miten hölmöjä asioita, niin ei tule semmoinen olo, että ne on jotenkin tyhmiä kysymyksiä. Mä halusin valokuvausopetusta nimenomaan yksityistunteina, koska se mahdollistaa niin eri tavalla sen edistymisen kuin olla osana ryhmäopetusta. Liisa aina porrastaa opetusta mun tarpeiden mukaan. Nämä yksityistunnit on ollut tosi motivoivia, koska ne on mahdollistanut mulle nopean kehityksen, mikä tietenkin on palkitsevaa, kun mä näen heti, mikä hyöty siitä opetuksesta on. Ihmeellistä, miten monia asioita mä löydän itse niistä mun ensimmäisistä kuvista, mitä mä en todellakaan nähnyt silloin aluksi, kun mä aloitin kuvaamisen. Jos haluat kehittyä valokuvauksessa ja saada yksilöllistä sekä erittäin hauskaa opetusta, niin suosittelen erittäin lämpimästi Liisa Karlingin yksityistunteja valokuvaukseen. Ja toivottavasti nähdään seuraavalla kurssilla Espanjassa.